Kuuluuko muuten mun puhe ihan selvästi tosta, kun mulla on tommonen joku halapa pöytämikki. Joku oliko tuo 25 euroa tommonen rusti pöytämikki. Joo, kun mä en tykännyt sitä näitten Logitechin omista mikrofoneista. Siinä oli semmonen pikkunen tappi, minkä sä otet tuo pois aina. Mäkikään tässä ootelin sen kun pikku tehtävän tekemis. Voi vittu kuulla. Another feller dead last night. Top field. Cut to ribbons. Wondered why the mom Braithwaite was on the warpath. Old girl losing work faster. On se hyvä, että kun on tehnyt näitä töitä, niin saa vähän ylityövappaita. Oliko mä viime viikollakin hiljakkari meni seitsemäksi, niin oli Raksala tuohon ilta seitsemän asti. Niin. No voi hiljaa. No. Mikä siinä oli niin vaikeeta? Se on yleensä... Se on muutenkin enää se karhu vaikea tappaa. Tai sitten on vaikeeta ne helkkariin, mitkä pitää siitä helvetti wanted listata. Poimia jostakin kyytiä vie jonnekin. Varsinkin se ihme Wolfman. Niin. Kaveri varmaan mettä sitten 2 päivää sitä saatana uppo. Tää on oikeesti paljon helpompi tuolta. Aivan helvetin parempi koneella, kun pystyy hiirellä pellaan. Ero niinku yöllä ja päivällä. En mä osais pelata itse Xboxilla, vaikka mulla onkin Xboxin. En mä pelaa yleensä kuin autopelejä sille. Thank you.
justiinsa meidän takia ihme tehtävät. Tois lukkittaa Colte Manaron. Varasta hevon. Äkkiä vittu, nyt lähti hevon. Oi vittu. Nyt hevonen vittu. Ei nyt juokset, homo, saatana. Oi vittu. Menee hermo, kun tää juokse tää hevonen. Meiti varasti joku jantteri, että hevos. Se syö sut pian vielä. Mistä muuten tässä voi ostaa noita panoksia? Joo. Joo, kyllä mä oon löytänyt, että mä oon löytänyt haulikon panoksia vielä. Joo. Okei. Okay. Joo. Nooori. Mitä vittua sä otat nyt lämpöä siellä saatana näytöllä? Hit!
Pitäis alkaa kohta näytöohjelmakin jäähtymään, tilaisin tuohon oman näytöohjelman sen vesiblokki. Tilasin eka väärin, niin piti tilata uusi. Tilasin siihen Deluxe-mallin eka ja mulla on tuo Strixi. Mä ihmettelin, että tämä on niin vitun pieni, niin sitten mä aijatan väärin. Meiti tykkää vähän rakennella ja värkätä nyt tän koneitten kanssa. Mitään kun tohon munkin koneeseen nyt meni joku pari tonnia rahaa. Would you look at that? Excellent hunting. Feel free to peruse the wares. Tiedätkö sä muuten joku tietyn levelin, että voi alkaa myymään sitä ponua? Okay, I'll take it. On kyllä helkkari paras tämmönen seikkailupeli. Eikö tämäkin vähän niinkö seikkailupeli? Niin varmaan paras mitä ikinä pelaan. There's nothing this won't take down. Onks sä muuten ikinä käynyt niitä, kun tässä on niitä eri paikkoja, missä on kaikkia niitä, niinkö yhdessä oli joku eläimiä, millä oli ihmisen käsiä ja jalakoja. Joo. No pärjäsikö se sille? Like I always say, I aim to please, but I shoot. I think you need to calm down a bit. Let me know if there's anything else you need. Mä annan vielä tämän yhden tehtävän, niin tämä sitten tullaan johonkin tuota liittyen johonkin sun pelliin vai mitä? No mistä mä vitusta liityisin? Tai mistä mä löydän, että mistä ne kaverit ja nämä. Oota ihan hetki. One day I'll have to tell you about my summer hunting walrus on Unimax. Jesus.
Mä tämän tehtävän yleensä, mä tosiaan sun invi. Hello there and welcome. I can still feel the days when it's my palms from chopping logs for the fire.